Nimeni on Jarmo Kiviniemi ja toimin ostajalla Pecotecillä Joensuussa. Pecotec valmistaa ja toimittaa pinta- ja käsittelyjärjestelmiä teollisuuden eri sektoreille. Pecotecin tunnettavuus on ehkä, meillä on luotettavat toimitukset ja ennen kaikkea meidän maailman ilmanvaihtojärjestelmät ovat energiatehokkuuden kärkeä. Tällä hetkellä meillä on noin 10-20 projektia vuodessa ja liikevaihto on tällä hetkellä noin 6 miljoonan euron luokkaa. Referenssejä, niin esimerkiksi Metso on yksi ja sitten meillä on myös VR eli Valtion rautatiet. Ja mielenkiintoisin projekti on varmaan Valtion rautateille tehty maailman ensimmäinen kombikammio eli yhdistetty raepuhallus ja märkämaalaus. Kombikammio on uniikki tuote, eli ollaan pystytty yhdistämään raepuhallus ja märkämaalaus, joka on konseptina erittäin hieno ja toimiva. Ehkä suurin pullonkaula niin kuin materiaalien ja komponenttien hankinnoissa on ollut nimenomaan komponentit. Komponenttien ja toimitusajat voivat olla pitkiä ja näin ollen toimitusvarmuus niiden osalta voi olla välillä kyseenalainen. Fractorin palveluita on käytetty noin 2 vuoden ajan. Me saadaan hankittua Fractorin kautta oikeastaan kaikki koneen runkojen tekemiseen liittyvä materiaali. No, me ei olla auditoitu Fractorin toimittajia. Me ollaan luotettu lähtökohtaisesti siihen, että Fractory auditoi omat yhteistyökumppanista ja näin ollen toimitettava laatu pysyy hyvällä tasolla. Kokonaiskuvaa katsoen niin Fractory on toiminut erittäin hyvin. Sanoisin, että Fractoryn myynti-insinöörien kanssa tekeminen on ollut alusta asti niin kuin täsmällistä ja hyvää, koska me ollaan saatu sitten käytyä niitä meidän tarpeita läpi hyvin ja ollaan voitu asioida meidän omalla kotimaisella kielellä, mikä tietysti auttaa meidän tuotemäärittelyä ja muuta. Ja sitä niiden tavaroiden speksaamista yksinkertaisesti, että mitä niissä pitää olla ja mitä niissä tulee olla. Eli hyvin saamattomasti ollaan voitu alusta lähtien keskustella ja niin kuin kehittää sitä yhdessä tekemään. No ehkä suurin mitä ollaan tässä koko ajan kehittyvää yhteistyössä löydetty, niin pystytään tuottamaan tai ostamaan Fractorilta semmoisia tuotteita, mitkä ylittävät normaalit levykoot esimerkiksi teräsleikkeissä. Tai sitten me saadaan esimerkiksi kartion mallisia osia, niin saadaan mankeloitua ja sitten sitä kautta rakennettua meidän omaa konetta. Nämä on semmoisia tuotteita, mitä Suomessa ei kaikki pysty toimittamaan, joten siitä on ollut meille suuri etu. Mikään ei tietenkin alussa vakuuta, mutta ollaan kokemuksen kautta opittu, että tilaukset ja toimitukset ovat täsmällisiä. Läpimenoajat ovat lyhyitä ja me saadaan tavara lähes poikkeuksetta yleensä silloin, kun se on pyydetty. Fractorin kanssa on pystytty hoitamaan kaikki asiat jämäkästi ja nopeasti, jos jotain poikkeamia on tullut. Eli jos on tullut reklamaatio, niin monesti ollaan saatu korvausosat viikossa, jolloin ollaan pystytty sitten elämään asian kanssa ja tekemään meidän omaa koneetta sitten eteenpäin. No, Fractorin tarjoama alusta mahdollistaa nopeat tilaukset. Me voidaan mahdollisuuksien mukaan syöttää sama tilaus uudestaan ja me saadaankin se sitten tavallaan samalla hintaa. Eli voidaan tehdä toistuvia tilauksia, kun meillä on olemassa jo joku edesmennyt tilaus, niin voidaan uusia se. Se nopeuttaa meidän tilaustoimitusprosessi. Fractory parantaa meidän kilpailukykyä tarjoamalla meille Suomen toimittajakenttää monesti kilpailukykyisemmän hinnan ulkomailta. Suosittelisin Fractorya kaikille ostajia tekeville henkilöille, koska se jättää tosissaan sen ostamisessa tarvittavan resurssoinnin pois. Se siirtää vastuun tavallaan sille toimittajalle. Tässä tapauksessa Fractorylle. Eli he etsii meille sen resurssin, sen tarvittavan kapasiteetin ja he sitten pystyy sitä kautta tuottamaan meille ne tuotteet, mitä me tarvitsemme meidän koneiden ja laitteiden valmistamiseksi. Eli suosittelisin käytännössä kaikille ostajille.